euro! Mitä? Tuliko se tänne? Joo. Mä nähtiin, mä olin sitä ottelemassa. Joo vai? Kyllä. Loistavaa. Ja se on hyvin. Oh, biini. Miks mä äsken? Eli mä niinku... Ihan vaan silleen, että mä kuulen jotain. Oho. Ei tää homma pelitä ollenkaan. Oho. Hankkii joku kapo tohon kohtaan. No ei, kun ei se auta mitään. Mitä itse täpätä siihen? Ei se Janne tajuu. Pikko! Kommentit äskeisestä suorituksesta. Pikko! Janne, uutta putkea vaan. Mulla kävi sellainen pieni juttu, että nyt ei pysty oikein varmaan demoa äänittää. Oli taas NHL, kun ne massit pelottiin, niin siellä pelaamassa. Ja oli vähän pää alhaalla kulmatilanteessa, niin oli sellainen laitotaklaus. Mutta kyllä se tästä taas, kun pikkuhiljaa pääsee reenaamaan, niin onnistuu. No, mikä fiilis? En mä tiedä, ihan perseestä istuu tossa noin ja koko ajan mä äänittää jotain paskaa. Tää on metallimiehiä, tää on näitä saatana emoa. Moukka ja Mäkki, mitä tänään tehdään? Äänityspäivä 4, reproduktio. Mitä sä äänitetään? En mä tiedä. Sano sä. Miesten nahkastringit tarjouksessa. Missä? Missä? Show me! Show us! Pain! Just retrying! Mikäs alusta meillä on tossa, kun äänitellään, niin käytös? Windows 95 Audacity. Intel Pentium 2. 128 megaa RAMI. Ei huono. Mä koitan.
been fighting for to see the end. Maybe this time the last way. Vaan kolmestaan tässä, mutta kuitenkin reproduktio alkaa nyt olla suunnilleen valmis. Ja semmonen ja kaikki soitti ihan vitu hyvin ja laulua. Ja biisit kuulostaa ihan vituun hyvin, paskat siis, todellakin. Siis passat kuulostaa aika loistavaa. Passasaalat meni ihan purkkiin. Todellakin. Ei siinä mitään kummempaa. Ritsi olisi pitänyt jo koko aikaa sitten varata rumpusessiot, mutta eihän se ole varannut. Sun piti itse asiassa tänäänkin soittaa sinne soitiksi. Loppusaalto. Huomenna me soitellaan ne rumpusessiot tosiaan ja ilmoitellaan miten menee. Keep checking us out, folks.